Tervetuloa Digimon World 2 pariin. Minun nimeni on Rimpula. Ja tässä jaksossa me teemme asioita. Palasin tuossa juuri eilen palasin 8 päivän leiriltä, niin olen ollut nyt kaksi viikkoa pelaamatta tätä peliä jälleen kerran. Ja tähän sattuu, niin olen vähän hukassa ehkä elämästä ja kuolemasta. Sieltä selvisi se metästä jo. Toisaalta nyt kun katsot tätä videota, niin mä oon varmaan luultavasti, tai silloin kun mä julkaisen tämän videon, niin mä saatan olla jo seuraavalla leirillä. Mutta onko itse asiassa? En mä tiedä. Ehkä mä just meen. Taitaa olla niin, että mä saatan just olla minua. Ihan mä kuitenkin niin noin. Niin. Mutta eipä siinä. Lähestymme marraskuuta, tai siis me taidamme. Mä tarkistan erään asian. No, ehkä me olemme jo marraskuun puolella, mä en sitä tiedä. Mutta noin. Intti on pian ohitse ja sitten alkaa uudet tuulet puhaltamaan. Joo, alat kuulemaan ääntä, joka sanoo, että tuo kaikki. Se on ensimmäinen askel tulla villiksi. Tosiaan, mä nyt vähän niinku tästä suorinta käsin vaan aloin tämän. Taas aloitin kuvaamisen ja mä oon ihan hukassa, että mitä meidän pitää tehdä. Veriset ritariapinat, he etsivät kakkaa. Se on suuri alus, jota ihmiset ja digimonit käyttivät paetakseen Filekaupungilta. Legenda sanoo, että se oli kilpikonna. Niin, että imasi siitä, poika, turpa kiinni. Mut joo, niin. Täällä tosiaan mikään paikka ei ole silleen niin merkattu oranssina, että meidän pitäisi mennä mihinkään. Että ehkä meidän täytyy vain puhua kaikille. Anteeksi, joo. Tosiaan, sittenhän lähiaikoina toivon mukaan myös pikkuhiljaa pääsen eroon tästä, että pääsemme tästä eroon, että videoita tulee vain vain maanantaisin, keskiviikkoisin ja perjantaisin, että sit mä alan varmaan ehtii pian tekemään enemmän videoita, mutta en kyllä marraskuun puolella en ehdi juuri hirveästi tekemään, että mä yritän vähän valmiiksi kuvata jonkin verran näitä. En voi silti luvata mitään. Voi olla, että tulee ennen tulee ennen joulua sellaista, että ei tule videota moneen päivään. Mä en vielä tiedä. Sinä sen tiedät. Et säkään sitä vielä tiedä. Kumpikaan meistä itse asiassa tiedä. No niin, me olemme samalla viivalla. Joo, se on valmis! Joo, anteeksi. Taas on ollut vähän flunssaa tuossa. Leirin lopussa meinasi tulla flunssaa, kun jouduin seisomaan tien päällä ja useita tunteja kylmyydessä, niin voidaan noin, joo. Digimoneja. Minäkin olin kerran Digimon. Etkä ollu? Jaa. Okei, mitähän me tehdään? No kyllä tämä selviää. Puhutaan vähän kaikille ja niin poispäin. Mikä on päätietokoneterminaali? Tiedätkö sinä mikä se on? Kim on ihan outo ja katso ne robotteja ja sanoo, että se on. Okay. No niin, sinä olet läskipoika. Mitä? Tata, ei, en mä halunnut tätä. No nyt mä otin tän. Pegasus, Sarkki, Hämähäkki, Crane, Ringeli, Lapiota, Phantom, Pam Pam, Pum Pum. Joo, kiitos. Näitä minä halusin katsoa. Itse asiassa mä en osta mitään. Meidän rahat on vähissä. Kaikki on vähissä. Elämä on vähissä. Kuolema saapuu. Miksi mä voin ajaa tolla? Toi on isoin näkemäni digipetle koskaan. Mene iten siitä, poika! Minä tuohan sinut. Joo. Okei. Joo.
Okei. Okay. Ja. Oletko sinä yhtä hukassa kuin minä? Minä olen nimittäin melko hukassa. Melko hukassa olen, kyllä. Lähetäpä johonkin. Ei se muu auta. Se ei kyllä nyt muu auta oikein. Vai auttaako? Hyvä kysymys. Sinä olet nainen. Tervetuloa takaisin, Rimpula. Chief Karolli, voitko sinä pitää kakkaa? Joo. Katsaistaanpas. Ahaa. Joo. Käydäänkö... Käydään Blue Falconissa. Ah, tänne meidän piti tulla. No niin. Hyvää työtä, Rimpula. Onnekas Louis on kävellyt edestakaisin, mutta... Mikä hänellä oikein... Mikä häntä riivaa, sakeli jumaliste? Mie en ymmärrä. Ja mä tiedän. Mä en tiedä. Mä en voi liikkua. Onnekas Louis, mikä nyt on hätänä? Menikö pillerikätkö hukkaan? Mitä minä teen? Oi, ovatko he kunnossa? Pitäisikö minun raportoida Guard Leaderille? Mutta mitä minä kerron hänelle? Sä puhut ääneen. Kelle sä puhut? Hei, onnekas Louis! Mikä hätänä on? Onko jokin hätänä? Ei ole! Älä puhu paskaa! Sulla on jotain mielessä. Mikä se on? Ei oikeastaan mitään, mutta voinko mä puhua sulle, Rimpula? No joo, sä puhut mulle jo. No mitä tapahtuu? Minä en voi puhua täällä. Tavataan käsyttäjän huoneessa. Joo, ja. Selvä homma. Salaisuuksia. Mitä hänellä on mielessä? Se selviää tässä jaksossa. Missä on kaikki muut käsyttäjät? Onko ne tapettu? Bertrand ja Joy-Joysta! Saat olla vaarassa! Me mentiin etsimään modemidomeinista jutskia. Yleensä löydettiin X-Meg-partti, jossa oli Blood Knightien symboli. Me vaan jatkettiin sitten ne. Mä ajateltiin, että on vain 7 kerrosta. No niin. Niin. Me ajateltiin, että siellä on vain 7 kerrosta, mutta mentiin vaan alemmas. Me päätettiin, että Bertrand ja Joy-Joy jatkaa. Ja minä käytän autopilottia palatakseni tänne. Mutta he eivät ole vieläkään palanneet kaupunkiin, niinkö? Vetkö sä heidän ainoan autopilotin? Joo! Joo, sitä aika kauan, kun minä tulin takaisin. Minä olen melko huolissani heistä. Minä vaan ajattelin, että ehkä minun pitäisi raportoida leaderille. Eikä tarvitse. Ehkä Bertrand ja toiset on vaan napattu. Sitä paitsi meillä ei ole minkäännäköistä informaatiota modemin domeinista. Se saattaa olla päämaja. Saattaa olla sun äitis päämaja. Oletteko koskaan miettineet tällaista asiaa? Ehkä se on äitinne päämaja. Kyllä. Tai ehkä ei, en tiedä. Noniin. Joo, otat tämä auton asia, minkä mä löysin. Sait X-Meg-partin. Kiitos. Eiköhän lähdetä liikkeelle. Kyllä, Rimpula. Anteeks. Kas niin. Mikä on tuo esine, joka me saatiin? X-Meg-part. Osa jossain Blue Knightien markku. Ahaa, kiintoisaa. Tarkoittaako tämä sitä, että seksiseppo on tänään ei niin seksikäs, en tiedä. Terve! Terve, tämä on tämmönen jutska! Joo. Edelleenkään meillä ei ole sitä Garurumonia napatuna. Ei ole. Ei ole napatuna Garurumonia. Anteeksi, kutittaa kaula koko ajan. Lähdetään sitten vaikkapa mainkeittää. Joo, mennäpä sinne. Eli meillä on aika pitkä tunneli nyt edessä kaikesta päätellen.
se poika sanoi, että se, että ne oletti, että siellä on 7 tunnelia, joka on mun mielestä jo paljon, ja sit siellä onkin vielä enemmänkin. Että joo, ei mielellä. Ei ehkä ihan mielellä silleesti niinkö mennä sinne, mutta ehkä meidän on pakko mennä sinne, mutta meillä ei ole nyt hirveen voimakkaat digimoneja eihän, vaan onko, en tiedä. Modem Domain. Sinne meidän täytyy mennä, mutta ensin käydään Devi's Domeissa. Kyllä, tänään Devi's Dome. Ei tule ovelle, koska me tulimme Devi's Domein ovelle. Laitais vähän näitä tavaroita täältä silleest näin, niks silleest. Toi pois, ja sit voitais laittaa silleest, niks silleest. Ahaa. Joo. Mitäs sit on laitettas? Onks meillä täällä näitä CD? Ja CD-playerit, me halutaan CD-game mieluummin käyttöön. Kuin sellaista kanssa saakelin kakkaa. Lalalalalalalalala. Mikä meidän tilanne on? Hm? HP-drivereita on paljon, MP-drivereita ei ole paljoa. Ja homma pelittää. Partfixeja ei tarvita noin paljon. Mikä tää on? Mikä toi on? Mikä toi on? Kyllä mun pitäisi se tietää jo. Kyllä mä tiedän mikä se on, mutta mä silti katon. Experience points. Boostaa experience pointsia. Pitäisikö se vaan suoraan käyttää? Kenelle käytetään? La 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 la. Kenellä on eniten varannusta? En minä tiedä. Nakataan nyt limpulle randomilla. Joo, sinne meni. On pahan pois tieltä. Pa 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 pa. Yo, Chicago. Bla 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 bla. Käydään vähän ostelee. Käydään vähän ostelee. Pada pam. Vähän täytyy ostella. Täytyy ostella, täytyy ostella. Joo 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 joo, jäkää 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 mäkää. Ihmeellisiä pälpättäjiä täällä. Miksi kaikki pälpättää niin kovasti? En tiedä. Ei, mä täältä voi ostaa niitä mitä mä haluaisin ostaa, okei. Siinä tapauksessa me ostamme enkkatavaroita. Mä olisin halunnut ostaa CD-gameja, mutta nehän piti nimenomaan sieltä meidän tukikohdasta ostaa. Joo, missä täällä on Greymon? Joo, en minä tii. Tehdäänpä semmonen päätös, että vettä. Mitä sanotte, jos löydätte vettä kaivosta? Onko se kakka, että tämä? Ja nyt tavaraa, niin eikö siis rahaa, niin vähän, niin nakataan nää CD-gameit pois. Me ei nyt yritetä napata digimonia. Ei. Koska päätöksiä. Vaihtoehtoja. Elämä on päätöksiä täynnä. Minä tein juuri tämmöisen päätöksen, että minä teen näin. Itse asiassa mä hetken aikaa mietin, että hei, nyt mennään nappaan se kadurumo. Oikeesti mennään nappaan se, mutta hei, me ei mennä nappaan se, koska mä käytin mun rahat just nyt. Ei oo mitään järkeä. Melkein unohdin. Ei vitsi, me ei voida transferata täällä. Mennäänpä takaisin Devi's Domeen. No niin. Nämä tavarat nyt pitää mä ostin. Mitä? Eikö mä nyt ole enempää ostanut niitä? What? Excuse me. Mä en tarvi tommosia. Eikö noitahan mä ostin? La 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 la. Mä vähän veikkaan, että meidän tavarat on liian huonoja. Liian huonoja. Me emme pääse mistään esteistä läpi tuolla edessäpäin. No ei päästä. Läpi tuolla edessäpäin. No ei varmasti päästäkään. Ei päästä, ei. Ei se haittaa. Se ei mua haittaa lainkaan. No se ei haittaa. Mikä siinä muka ois haittaa, en tiedä sitä minä. Hei, nyt loppuu laulu ja mennään eteenpäin. Ihan sama, joo, sinne vaan. Me ei meidän tarvitse valentaa. Täytyy arvioida, jos meidän menee hommat päin plöriin. Oi saakeli, täällä on jotain violistettisia pommeja jo. Eihän me täällä voida selvitä. Ei me voida selvitä täällä.
kyllä liian vaikea. Mennään äkkiä tuonne. Violettipommi. Olikohan sekin vie enkkaa? Varmaan tappaa meidät saman tien. Se olisi erittäin ikävä juttu. No niin. Hyökätkää, tiimi. Kalat hyökkää ja... Tästä tuomaista tehdään ja sitten vähän tuomaista. Näin. Frollo, Limpu, X5 ja Kaapo. Kaapokanuuna! Nuo liekit ovat liekit Frollojen tä. Paralysoitunut. Ha, hyvä homma. Anna tulla nyt, kukka. Sä et pärjää. Myrkytetty. Miksi? Hei! Toi ei oo kivaa. Sut oli paralysoitunut ja sinä oot vaan silleen, että... No joo, ei oo paralysoitunut. Joo. Pa-pa-da-da-da. Hypercannon! Hypercannon! Tää hoitaa tän loppuun. Tää on tässä. Se on siinä se. No Palmon on pois pelistä. Tosta et voi selvitä muuta. Noni, sitähän minäkin. Luulit muka selviäväsi. Älä käy Frollon kimppuun. Siinä voi käydä hassusti. Anteeksi, en ollut minä. Minä en koskaan röyhtäile. Mitä täällä on? Pustiin. Nadadadadadadada. Padapadapumpaa. Pampaa. Okei, selvä homma. Joo. Sillä lailla. Päälle vaan, helppo nakki. Helppo nakki, ko... Nakki. Mä en osaa puhua, anteeksi. Mä nukuin yöllä tosi vähän. Siihen nähden, jotain eiköhän. Strong hara pääsee, harpuun torpedo. Kyllä, kaikki. Kaikki minulle, kiitos. Hyvä homma. Frollo oppi tekniikoita. Uutta ja vanhaa. Wup. Wup, wup, wup. Arkku. Mitähän sieltä löytyy? Antidote. Eihän täällä ole ansoja. Minä en pidä ansoista. Ansat ovat niin salakavalia. Minä en tiedä, Shockley. Joka kolo tutkitaan. Ei ole ansoja täällä. Ei ole. Nauhata. There's nothing for me here. Haloja, onks täällä kättä? What the fuck? This is empty room. This is an empty room. Let's go here. Ylös, alas, mihin mennä? Mennään alas. Okay. Mikä saakelin paikka tämä on? Mä en tiedä. Veikkaiset väärä suunta. Ei ole, sä käskit mennä tänne. En minä voi tietää, minä en oo mikään tietäjä. Hiljaa, Shockley paska. Jumalistet, vaha! Heitä umpikuja, mennä tänne. Lalalalalala. Hiljaa, pikku pentti. Lalalalala. Hyvä. Ylös. Haloja, onko täällä ketään?
jos pikkupentti ei saa paljastaa meitä. Missä on kaikki aamiset? Mitä täytyy olla? Ei ole ansoja. Ansat on viety pois. Hiljaa. Teleportti. Mennään sinne suoraan. Emme katsota, onko täällä ansoja. Noin, se kannatti. Teimme oikean ratkaisun. Näin säästimme ainakin 10 tuntia. Toi vihreähän me oltais voitu tuhota, mutta no ihan sama. Ei nyt tehdä sellaista typerää tekoa. Jaha! Miksi kaikki paikat on tukittu? Tyhmyydellä. Sitä minä en tiedä. Kukaan ei voi tietää tätä asiaa. Eikä edes kieltä. Mitäpä sinun päivääsi kuuluu? Sinun päivääsi. En koskaan vastaa sun tyhmiä kysymyksiä. Oh, hiljaa siinä. Katso umpikuja. Mennäänkö sinne? Ei mennä. Ei sitten. Missä on oikea suunta? Minä en tiedä. Minä oon vaan pikkupentti. Sydämeni sanoo, että tänne päin. Katsotaan, onko sinun sydämessä järkeä. Ei ole. Sinä se juttu onkin. Aina ei voi käyttää järkeä, koska se on käytettävä vain sydäntä. Jos sydän sanoo, että tänne, niin silloin tänne mennään, saakeli. Okei, selvä homma. Se on, että hakkaa tiettyyn suuntaan, niin me ei tiedä, mihin pitää mennä. Minä olen aamukukko. Voitko kuvitella? Voi hyvänen aika. Olisikohan tuo oikea suunta? No ei varmasti oo. Ei mennä sinne. Entä se oli? Hiljaa. Älä ajattele edes. Tämä on varmasti oikea suunta, eikö se ookki? Toi kanahyökkää meidän kimppuun. Terve! Etkö sä hyökkää? Ei ois kiinnostanutkaan. Hei, tuolla on... Kukko, pois siitä! Au! Homma pelittää! No niin, jaha, ei vitsi tossa... Tässä on ansa, josta meidän on pakko mennä. Really? No, mitä sieltä tulee? Nah, se syö vaan mennä piti, ei meillä paljon pittejä olekaan. Minut ryöstetään! No se lähtikin jo pois. No hyvä, onneksi oli noin turha. Öttiäinen. Minä olen Kentaro Mona. Älä mene pois. Hei, ei saa mennä pois. Minä olen Kentaro Mona. Mihinkäs mennään? Kysymys kuuluu, mihin me voidaan edes mennä. What the fuck? Mä olen allerginen tietämättömyydelle. Hei, nyt oikeesti loppuu tuon. Teleportti. Yes. Monesko kerros tää on? Lukeeks tässä monesko tää on? Ei lue. Eikö lukee? 5. kerros. No niin, hyvä homma. Eli 8. kerros taitaa olla viimeinen kerros. Tai sitten en mä tiedä. Kentaro Wizardmon Andrimokemon. Te olette tyhmiä heppamiehiä. Mua ei kiinnosta teidän seuraa, anteeksi vaan. Minulla on paljon tähdellisempää tekemistä kuin vierailla tuntemattomien heppamiesten kanssa ihan.
Vähän oot siistin näköinen Tyrannomon, tai siis sä oot ihan normi, mutta siis mä en oo ennen nähnyt sua just tässä pelissä, sä oot tosi kiva silleen, että mä oon nähnyt sun Digimon World 1:ssä niin monta kertaa, mutta se on silleen niinku hauska sun tavatossa tässä pelissä, silleen niinku ekaa kertaa, silleen niinku ymmärrät. Mitä ihmettä siihen selität? Minä lähden karkkuun. Hyökätäänkö kimppu? Ei, mennään äkkiä karkkuun. Voi jumala listi, kun sieltä on tämmönen yks saakeli. Tyrannomon on ihan kiva Digimon, eikö se ole? On se elävä tuosta. Ei oo yhtäkin. Turpa kiinni. Ei oo yhtäkin. Siellä on teleportti, mutta siellä on myös ansa. Ja mitä mä teen? Ei, et kävele siihen. Se oli lähellä, hyvät naiset ja herrat. Se oli erityisen lähellä. Oletteko te ikinä olleet noin lähellä ketään? Ettekö, en minäkään. Ei se kannata, ei se järkevä ole. Valitako vesi vai tuli? Siitä päätät etsillä, näet päätä mitä. Pikkupentti, kerro minulle mihin mennä. Meidän kannattaa tutkia, meillä on Digimonia. Okei, katsotaanpas. Ahaa. Vesi. Luonto. Masina. Suuri osa on masinoita. Kestääkö masina? No, masina kestää tulta. Vettä se ei kestä. Mennään tulen kautta. Jätin ihan idiootti. Turpakin. Tapetaan se. Joo, selvä homma. Ja tapetaan kaikki. Andri Mokemon, nice and adori Mokemon. Shoots horns at all fours. Se on hyvä. Se on sitten hyvä homma. Noni, hienoa, täydellistä. Tommosta tekniikkaa mä oon kaivannut, se hyökkää niinku kaikkien kippuun. Erittäin hyvä homma. Erittäin hyvä. Frollo on voimakas. Tai en mä tiedä, onko se voimakas, mutta kuitenkin on. Nice Dream Pokemon, sä oot kivan näköinen. Sä oot tosi hauska. Ihan vaan tiedoksi. Joo, kiitoksia, onko kuvasti. Noniin, Wizardmon ehkä osaa tehdä kontenettäkin, koska meidänkin Wizardmon silloin aikoinaan osasi sen, ja sitä kautta limppu oppi sen. Joten jätetään Wizardmon rauhaan. Itse asiassa me ei jätetä sitä rauhaa, koska toi hyökkää. No ei toi hyökkää, mutta siis Frollo hyökkää kaikkien kimppuun, niin totta kai sitten se... Okei. Joo. Totta kai se hyökkää sitten Wizardmonin kimppuun. Olinpas minä ajattelevainen. Te olette nopeita, kun te hyökkäätte ekan. Kuinka julkeatte? Limppu on voimaa. Paralysoitu. Heppamies. No niin, nyt tulee hyökkäys. Katsotaan millainen se on. Simpanssi. Oi, oi. Aika heikkolta näyttää. Huono hyökkäys. Sieltä tulee counterattackia. Mä tiesin sen, mä arvasin sen. Nyt toi paralysoituu, toi Frollo. Yes. Tai siis ei ole niinku hyvä asia, mutta meinaan vaan, että kyllä. Ei se haittaa. Sellaista sattuu. Jokaiselle miestä sattuu, jos on sellaista. Jokaiselle. Jatketaan tälle. Ihan sama. Vaikka onkin huono, niin kyllä se sille hitaasti löi jotain. Ja sitten stunnataan myös tämä... tämä. Joo. Joo. Tehdäänpä tän. Paralysoitu. Todella surkea tapaus. Nää!
Todella surkea tapaus me. Sinä et pysty mihinkään tuollaisella hyökkäyksellä. Vaan jos sinä käytät sitä counter-attackina, niin vain silloin sinä voit hyödyntää sen efektiä. Muutoin sinä olet täysin turha otus. Joo. Kaapo tarvitsee suojelua. Kaapo tarvitsee. En tullut ajatelleeksi, kuinka heikko se on, ja noin vielä hyökkäisi kippuun. Ja mitä sinä teet? No, limppu kestää ottaa vähän osumaan. Oho, Frollo hyökkää. Se bounce. Ei paralysoitunut, koska se on jo paralysoitunut. Eks niin? Hyvä tankki, Kaapo hyökkää. Kyllä Kaapo tietää. Kaapo tietää nämä asiat. Tätä. Ehkä toi saadaan nyt pois pelistä. Meinaan toi Nice Durimogemon. Nice Durimogemon, en tiedä miten se sanotaan. Se ei ole Nice, se on Nise. Nice. En mä tiedä miten Rimogea sanotaan. Simpanssi. Simpanssi on voimaa. Simpanssi ottaa on apinoita. Häntä ei tule soitollut ihan sama ikinä. Iso pääheppa. Ei saa. Nää. Anteeksi. Saadaan minä anteeksi. Anna minulle minun syntini. Ahaa, kuolet. Syntini anteeksi. Tappakaa! Haijaa! Tappakaa! Sinne meni. Nyt on yksi pois pelistä. Vielä Visarmo ja Kentharumon. Typerä hevon. Typerä hevonen. Ei ratsastaminen mitään auta. Ei. Täältä tulee kuolema teille. Elektrosoker. Attack. Okei.
No niin, Kentarumo on erittäin kuolemaisillaan. Täydellistä. Siinä tapauksessa hyökätään täydellä teholla Wizardmonin kimppuun. Tuhotaan se pois, kyllä. Vaikka Frollo varmaan feilaa, mutta hei, ei se haittaa. Ei paralysoitunut. Saakeli, se on paralyysin mestari, siksi se ei paralysoitu. Nyt se tekee counter-attackin ja nyt me paralysoitutaan. Aivan. Just näin. Wizardmonille ei näköjään paralyysikilpailussa oikein pärri. Paralympialaisissa. Paralympialaisissa. Lä. Siitä sait. Yes! Enää tuo sakelin kenttä. Kentauri täytyy tuhota. Tuo kentauri täytyy ehdottomasti tuhota. Hyper-Torpedo! Necromagic. Hyper Cannon. Se on siinä. Se on pakko olla siinä. Se on siinä, älä vältä vasta. Kattokke, oot tekee limpust malli. Vähän MP:tä, Noin, sinne meni. Me voitimme tämän taistelun. Kyllä, yhdessä me teimme sen. Siellä tuli 2 levelä. Spurtin inkki. Joo, hyvä homma. Spurtin inkki. Sitä me tarvitsemme. Vähän mustetta, niin voidaan kirjoitella asioita. Asioita ylös, kyllä. Hetkinen, mikäs nyt sitten, kun 2 sai leveliä, niin mikäs tän Kaapon condition on? Ai se saa ihan pian levelin myös. Mut se on tosi heikos kunnossa. Heikos kunnossa. Heikossa kunnossa hän on. Oi. Heikossa kunnossa hän on. Voi ei. Heikossa kunnossa ei koskaan voi olla. Sori, Kaapo, sä jäät vähäksi aikaa nyt vähän niinku silleest sivuun. Me isot pojat hoidellaan tähän. Kuka saa tuon arkun, se selviää tässä jaksossa. Minun! Et koske siis, perhana! 2 tyranomonia, 1 digipedle. Bring it on, bitches. Näyttääpä tämä nyt aika väkivaltaiselta touhulta. Mitenhän tässä käy? No se ei selviä kun tässä jaksossa, ei sinne voi silleen niinku... Eipä sitä voi ennalta niinku tietää. Täytyy varautua kunnolla. Moi Monokromon. Mitä kuuluu? Muistatko sinä minut? Sinä, oi saakeli. Siellä oli se kauppias siellä, etkö ollutkin? Siellä yhdessä paikassa. Siellä joskus kauan kova asemassa. Etkö sinä muista? Sinä et vissi muista. Sillä lailla.
Minä olen Tyrannosaurus Rex! Minä olen Digimon keisari. Haija! Etkä ole. Hei, Frollo ei ole tehnyt teille mitään paha. No ei Frollolla ole mikään. Hyvä homma. Mutta toi sitten kaikki saanut turpasauna. Aika kovankin semmos. Mitäs tätä laitettais? Vähän porataan tosta. Porataan tuon typerä kilpin tuolta pois, tuon sakelin kuori. Se ei tarvi kuorta. Älä hyökkää. Riittää kun tuuli hyökkää. Okei, joo. Sinfonia. Se sanoi sinfonia. Se on muusikko tämä Frollo. Sinä saat turpaa. Älä nyt suutu. Pöydyblästä. Ei Torttomoni vesitekniikat tehoa. Pöllö. Hölömö. Hölömö kaveri. Luuleeko hän todella, että se muka tehoaisi? Ei. Ei tehoa. Se ei laisinkaan tehoa, hyvät naiset ja herrat. Miten se muka voisi tehota? En tiedä. Tiedätkö sinä ennen? Mitä? Nuo pallot ovat pallot Frollon kintä. Haluatko interruptata? No voisihan minä. Niin kiltisti silleen kysyit, niin vois. Kyllä se. Kuka meistä onkaan mahtavin dinosaurus, herra Tyrannosaurus Rex? Minä! Ajaa. Sarvi Jaakko. Se on Sarvi Jaakko. Täytyy muistaa, että me joskus saadaan monokromo. Jos me napattais toi monokromo, niin mä nimesin sen Sarvi Jaakko. En minä pysty sitä nyt nappaamaan. Ei oo tavaroita, ja ei pysty nappaamaan. Käsittelijä, sä oot ihan vamman ja sekasin. Pikkupent, turpa kiinni. Sä oot ihan sekasin, Sakri. Minä nukuin vähän huonosti yöllä. Minä nukkuu vaan takas. Mä nukun päikkärit tämän jakson jälkeen, kun mä oon kuvannut. Sä oot ihan täysin ääliä. Ammu itses. On hiljaa siellä. Tuommosia ei puhella saa. Porotan tuon sakelin morsilmo. Sinfonia varrella. Mutta tosiaan, vaikka sanoinkin tosiaan, että marraskuusta tulee hyvin kiireinen loppurutistus, että mä en silloin ehdi hirveästi kuvaamaan, niin mulla on kuitenkin tässä tällä viikolla, kun mä nyt, tai no, ensi viikolla, niin on vähän enemmän aikaa. Jos on silleen, jos en oo kipeänä ja niin poispäin, niin varmaan kuvaa aika monta jaksoa silleen siinä vaiheessa putkeen. Osaan melkein puhua. Olisihan se kiva tämä peli saada päätökseen suurin piirtein. Ennen kuin alan Pleikkari nelosella vähän uudempia Digimoneja pelailla, niin olisi ihan hauska saada tämä silleen niin pois alta. Silleesti. Vaikka en mä tiedä, tämä on varmaan vieläkin edelleenkin ihan saakeli pitkä tämä peli, mutta johonkin pisteeseen olisi hyvä silleesti saa. Mitä mä teen? Mä en osaa keskittyä.
Oh, wow. Tidal Blaster, yes. Ei minua haukotuta. Minua ei koskaan ole haukotuttanut elämäni aikana. Se on minun elämäni ei tarvitse. Minä en ole koskaan haukotellut laiskaan. Ei sellainenkään pääs. Se on sellainen sukuvika, että tässä ei paljon haukotuttanut. Se kuoli, jes! Sekin kyllästyi minun puheisiini. Me löysimme hänen heikkouden. Kannattaa puhua. Joskus vaan on pakko puhua, niin... Sillestys se homma pelittäpi, joo, sää pelittäpi, mainosti tämmöis. Sinne meni. Sinä et selviä tuosta iskusta. Ai sä selvisit siitä. Hyökkäykseen limppu. Volcanus Turaiku. No se meni sinne. Sitten vielä Tyrannomo pitäis silleen niinko silleesti. Eikö ihan hoidella se? Tosta vähän mustetta niskaa. Täältä vähän... stunnausta niskaan. Ei. Interruptia niskaa ja... vähän porrausta. Näin se homma menee. Haluatko interruptata? Joo. Kyllä haluan. Kyllä tänään minä haluan. Ehdottomasti. Voinko vielä kieltäytyä? Ai ei voi. Minä halus. Ai niin, me joudutaan suoraan tämä sama taistelu heti tämän jälkeen. Tämäpäs mielenkiintoista. Katsotaan miten siinä käy. Tässä käy tälle. Kuolema saapuu Tyrannomonille. Vähän mustetta. Hyvä. Jes. Kuoleeko se? No mitä? Nyt se kuolee. Me ollaan niin hyvä yhteishyökkäysisku. No niin, tosta et selvi. No niin, hyvä. Tulisiko vähän leveliä lisää, koska me taistellaan heti perään uudestaan, emmekä voi vaikka... Jes, hyvä homma. Jes, leveleitä tulee. Okei, kunnolla. No niin, anna tulla nyt tapella. Wow. Hyvä on, tapella uudesta. Anteeksi, en huomannut teitä. Minä lopetan laulamisen välittömästi. Ei se ollut minä, se oli Greymon. Ei täällä ole Greymonia. Missä on Greymon? Täällä on Greymonia. Miksi mä oon napannut Greymonia? Miksi mä yhdistin Gastoni silloin lippuun? Olis pitänyt yhdistää Megadromonissa? Mä en nyt laskaan yhtä ajattele, että mitä Digimonia mä kerään tässä. Mä vaan yhdistän ne Digimonia silleen, että joo tuossa tolle ja tuolle ja tolle, eli tulee sitten mitä sattuu. Mutta ei, kyllähän mä itse asiassa Akatorimonia halusin.
halusinkin, mutta tossa tota noi Gremo on kiva Digimo sille, että pitäis melkein napata sellaisia Gremoa, josta nyt tosiaan ei oo tullu napattua. Että en mä tiedä vaan, sä vielä muuttua kaikkea sellaista, että en mä tiedä mitä sitä. Tuosta. Mm? Ja sitten tuosta. Mm? Ja sitten tuosta. Joo. Joo, se on hyvä idea. Rakennusten hyräikku mrabrassassa, senkin kauppias! Minä luulen, että me olemme ystäviä, mutta ei vaan olla. Monokromo on onne ilkeä. Mulla on Ismonokromo. Ismon valinta kakkatalo, Ismonokromo. Mitä mä en tiedä edes, mitä mä selitän. Miks sä oot noin tumma? Onks sä ruskettu? Kuunteleks sä räppiä? Kuunteleeks se räppiä, hä? Kuuntelet vaan. Ei kannata. Räppi ei ole musiikki. Oh, no, joo, joo. No ei kiinnosta. Pätkän verta. Ihan sama. Jos sä et tiedä mitä hyvä musiikki on, niin ihan sama. Mitä sä selität siellä käsittäjä? En mä tiedä. No, minä puhun hiljaa ja vähän mitä sattuu. Onhan jotakin tässä vähän rupaattelen, yritän keskustelua tuon. Sot jää tässä älyä! Tappakaa! Tuo oli limppu. Joo, ei mitä kuuluu. Perhana. Minä porraan kaikki kuoliaaksi. Porataan tuosta. Aaaaah! Unohdimme laittaa puolustusta. Simpukalle, itselleen. Nyt se hyökkää vaan. Ei se haittaa. Miksi tämä kahvikuppi on tyhjä? Poliisitapaus. Se on poliisitapaus. Eikö sä tiedä? Ette tienneet, että on poliisitapaus. Ette tienneet sitä. Joo, se on semmonen homma, että minä olen... Minä olen Wargreymon ja minä olen tämän maailman kuningas. Minä ylenin juuri kuninkaaksi, sinä minä olen maailman mahtavin Digimon. Minä olen ensimmäinen megatasoinen Digimon koskaan. Valetta. Mugenramo oli eka. Ei vaan Jimon. Sä oot ihan paska. Ai jaha. Mene sinne siitä, saikeli häpeämme. Niin se meni. Wargreymon. Sillä kaatui peli päälle, silleen kun minä olen laittanut hyllylle silleen, sitten ennen kuin sille laittanut Digimon-pelit sille pystyyn, niin se jää sinne, ketä kiinnostaa, mitä helkkaria nyt tapellaan. Ohjaan on luokka lakannut toimimasta, itse asiassa ei oo. Mä avaan tässä ääniä. Tehdään tälleen näin. Jatketaan pelaamista. No niin, jaha. Mähän itestään pelaa itteen tää peli. Tuosta. Noin. Sitten. Stunnataan tuo. Tästä vähän laitetaan tälleen sitten näin. Noniin. Ai. Tätä minä kovasti haluaisin päästä jo pellaille. Kyllähän siinä on. Siinä on kaiken näköistä. Siinä on Rerriermonia ja... Siinä on Pulmamonia. Terve! Mitä kuuluu? Minä olen Palmon! Minä olen sinun äitisi. Haluaisitko, että minä tein sinulle ruokaa? Maistuisiko ruoka, poja? Mitä mä sanoin? Minä syön sinut. Minä apua, missä mä oon? Mitä täällä tapahtuu? Apua. Maailma kaatuu niska. Jatketaanpas peliä.
Jos minä olisin Frollo, niin mä hyökkäisin ehdottomasti. Kaikki on... Hei, kattokaa miten hyvin tätä taistelu menee, kun mä en oo ajatellut, mitä täällä tapahtuu. Kaikki on stunnattu, meillä kaikilla on puolustus päällä. Ja elämä on helppoa, täydellistä. Oletteko te ikinä nähneet helppoa elämää? Aha, ette siis ole. No tässä te näette helppoa elämää. Näin se homma pidittää. Seuraavaksi me aloitamme operaation varasuunnitelma B. Jos joku pääsee läpi, se kuolee. Sunnauksen läpi, niin sit se kuolee. Ymmärsitkö? Etkö ymmärrä? En minä. Aina. Ja nyt aloitamme hitaan operaation, sahataan kaikki kuoliaaksi. Sahataan Moriselmon kuoliaaksi, kyllä. Se ansaitsee sen, ehdottomasti. Ehdottomasti ansaitsee sen. Minä olen onko minulla henkisiä ongelmia? Ai ei oo, no hyvä. Mä jo säikän. Te olette aina lohduttavaa yhtä ongelmia. Mikä sä oot? Joo, se on Omnimo, joo. Minä olen Omnimon sama. Minä olen Omnimon! Ja sinä olet... Olet Vainaa! Tähän täällä tapahtuu. Mikä tuo? Kerro minulle, mikä tuo on tuossa. Ei toi. Tuo! Onko tämä Ezio Auditore da Firenze? Ahaa, ai niin, onko siinä semmonen DLC vissi, että voit ladata tällaisen Ezio Auditore da Firenzen tuosta Assassin's Creedistä hahmoksesi, niin sitten sä voit silleen assassinoida kaikkia digimoneja sille. Tai no itse asiassa kesyttät ja silleen assassin yllätyshyökkäyksiä. Joo, niinhän se oikein. Kuule nyt, sun täytyy keskittyä taisteluun! Pikku Pentti, pää kiinni. Sulla lähtee hädityskees ääntä kurkusta. Kyllä hiljaa, saakeli paska. Jumaliste. Hei, Tyrannomo on päässyt pois paralyysistä. Sehän korjataan. Hyökätään Monochromin kimpun, kyllä. Mut ihan oikeesti, mä haluun pelata tätä peliä. Haluun pelata, mutta mulla ei ole aikaa. No aika, nyt mulla olisi aika. No ei oo, mulla ei oo konsolia. Mä en homma konsolia ennen kuin mä homman konsolita. Marraskuun puolessa välissä. Onkohan jo marraskuun puoliväli, kun tää katsotaan? En mä tiedä, ei voi olla vielä. Lähiaikoina minä tilautan sen tai jotakin. Niin, pleikkari nelosilla sitten lähtee. Mutta en vielä tiedä, kuinka hyvin se kuvaus onnistuu. Siinä voi tulla ongelmia. Täytyy aina varautua ongelmiin. Aina varautua. Tämäkin on aika hyvä peli, kato tuossa. Terve! Minä olen Darumo. Minulla on miekka käjessä. Onko sinulla koskaan ollut miekkaa käjessä? Joo, mie on sun isä. Isi pap. Mitä, enkä mie se isä? Mitä tää tapahtuu? Palmun sanoo, että se on äiti. Darumo sanoo, että se on isä. Mikä logiikka? En tiedä. Sinäpä sen tiedä paremmin kuin mie. Minä en tiedä kyllä yhtään mistä mitään. Tunnaunu nyt, Tyrannomon. Eikö minä käskenyt sinua jos tunnautumaan? Mut joo, tämmönen on Blackberry 2. Ei oo mahdollista kuvaa tässä. Tulo kuvaa. Ehkä jonakin kaunena päällä. Itse asiassa mä haluaisin tää Digimon World 4. Olisi unelma, jos mä voisin kuvata tätä Digimon World 4. Kuvata oikean elämän Limpun ja Tsimpukan kanssa. Plus vielä kauempi. No niin, Allu. Mä joskus nimesin jonkun Digimonin Alluksi, niin Allunkaan, joo. Mutta ei se oikein ole mahdollista, mutta ehkä jonain kauniina päivänä se olisi ihan siistiä. Ja siistiä. Paikan päällä pelata kaveritten kanssa. No eikä sitä kyllä tarvitse kuvata edes, mutta... No sittenhän sua ei varmaan hirveesti kiinnostaisikaan.
Anyway, toi peli on ihan saakeli hyvä kooppina. Yksinään se voi käydä tylsäksi, mutta kooppina se on saakeli hyvä. Toi Digimon World 4. Joo, hieno. Joo, hieno. Keskitytäänkö peliin? Kenties. Keskitytäänpäs peliin. Monokromon täytyy tuhota. Tällä kerätään vähän nekromatsikkiä. Ja tsimpukka, Porata, Hieno. Se on oikein hieno homma siellä sitten. Otetaas höyry... Ei, me otettiin jo höyrypit. Pian Tsimpukakin pääsee Ultimate-tasoonsa. Positiivinen asia, eikö olekin? Paitsi muistaakseni tai tietääkseni, mä en nyt oikein ole ihan varma, mutta... En muista, onko tässä pelissä jossain välissä sanottu alussa, että kaikki Digimonit ei voi edes kehittyä. Esim. Champion ei voi kehittyä Ultimateen. Voihan se olla, ettei voi. Mutta hei, mä sitä tiedä. Eikä Henry Mokemon joksikin voi kehittyä. Joksikin. Joksikin kauniksi Digimoniksi. Esim. Vaikka... Kakkapökyläksi. Mitäs tuolla on? Ei mitään, mennään sinne. Päästäisikö vaikka randomilla suoraan teleportilla? No päästähän me. No, se oli helppo kerros. Se oli 7. kerros. Nyt mennään 8. kerroksen. Onko se viimeinen? Ei! Tämä ei voi olla viimeinen. Voi pylly. Ja siellä on taas Tankmon. Missä minun kaapokaverini on? No hiljaa. Meitä ei kiinnosta. Mennään pois. Tule täysin. En ikinä. Minä en koskaan tule takaisin. Da dirlanda. Mitäs tätä löytyy? Joo. Silleste se ompi, että joko juotais vettä, no ei koskaan, ei voi, en salli sitä koskaan. Anteeksi. Mä unohdin. Älkääkä unohtako mitä. Epsanialaiset löysivät uudesta maailmasta. Multa! No niin, hienoa. Mennäänpä sitten tänne. Minä mennään! Me mennään tappamaan kaikki maailman Digimonit. Mikä tää paikka on? Ei me tänne mennä. Mutta tämä olisi kyllä aika sakeli helppo napata Tyrannomo, jos haluttais. Tai joku noista, kun tässä on tälleen kaksi. Just tälleen. Just tämän. Tämä on niin semmoinen otollinen paikka. Jos me haluttais nimenomaan toi napata, jos me pystyttäis nappaa, mutta meillä ei ole lahjoja mukana. Se lähtis juokseen tänne. Tänne näin. Tänne. Sille. Ja sit me just tästä tietenkin jotain käytävää pitkä sille. Sitten, ei se. Se ei ikinä saisi meitä kiinni. Mutta joo. Katsokaa, se on teleportti. Ilon päivä. Kuka sinä olet? Et koske minun saakelin teleportti. Ja. Montako kerrosta täällä on? Tämä on jo 9. kerros. Herran jumala. Herran pieksut. Kerroksia kaikille riittää. Kerroksia kaikille on. Digimon Worldissa kakkosessa. Ei kukaan ole. Kerroksiton. Hieno homma. Täydellistä. Olemme saapuneet
viimeiseen kerrokseen. Tämä tarkoittaa hyvin pitkälti sitä, että... olisiko vaikka lainata vähän vettä. La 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 la. Eikö ollutkin hyvä laulu? Joo, olisi. La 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 la. No ei me vielä vaihdeta mitään Digimoneja, kun mennä täytyy ensin löytää se bossi. On mulla bootsit ja mä soitaan kitaraa. Jopa luulis, ettei ole mua kovempaa. Hiljaa! Olet hiljaa, saakeli! Hyvä on, minä olen hiljaa. A la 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 la. Turpaa kiinni! Voi perhana, perhana! Meidän täytyy mennä kohti tuolta sinistä miinaavaa. Sinun kätesi ei ole tarpeeksi voimakas, et voi tuhota tätä. Ja bullshit sanon minä, mehän astutaan siihen. Kamu, antaa tulla. Arcanon is destroyed. Mitä me teemme Arcanon alla? Ei me tarvita sitä. Ei me tommosia tarvita. Hyvä, että se tuhoutuu. Ja selvä homma, mennäänpä tästä tänne. Tuolla on pommi, onko täälläkin pommi? Ei. Täydellistä. Meillähän on mennyt ihan hyvin tähän asti, eikö ole? Eikö olekin mennyt ihan hyvin tähän asti? Onko mennyt? Eikö ole mennyt? Ei nyt haista paskaa. Mikä tämä on? Hyvin epäilyttävän näköinen paikka. Minä en sallista. Siellä on... Pinkki. Sen kyllä tietää kenen se kuuluu. Se on Bertrani. Bertranilla on kaikkea päädessä. Itse asiassa Pinkki on tosi pää. Laitaanpa säkkiä Digilinea. Ihan varmuuden vuoksi. Minä haluan ehdottomasti käyttöön... Limppu. Megadramon Chimpuk. Kyllä. Noniin. Mää! Terve, Chou Chou Chou! Rauhoitu! Uuu, kaikki pyörii! Sä pyörit! Sä pyörit! Kaikki ei pyöri, sä pyörit! Chou Chou, mitä sä duunat? Hahaha, se pyörii! Hauskaa! Hän on sekaisin päästään. Meidän on lopetettava hänet. Mitä tämä Blood Knight Syndicate tekee täällä? Mitä? Tuhmat pojat tarvitsee vähän piaksintaa. Nyt minä tulen! Oh shit! Boss Battle... Chouchouta vastaan. Saakeli. Hänet on manipuloitu. Minä olen vaan Monsaimon. En minä halua tehdä kenellekään pahaa. Monsaimon, turpa kiinni. En minä haluaisi silleen. Minä oon vaan Monza. Minä en koskaan satuta ketään. Satuttaminen on minun mielestäni väärin. Ei koskaan saa satuttaa ketään. Koskaan ei saa satuttaa ketään. On laitonta satuttaa muuta. Satuttaminen sattuu. Se sattuu toista. Ehkä se ei sinua satu, mutta toista se voi sattua. Monzaimon turpakkiin. Puolustusta! Interruptataanko? No mikä? Oi mikä voima! Mikä voima? Mikä kestävyys? Mitä se tekee? Jotain myrkytysjuttuja. Hän on myrkyllinen. Hieno homma. Sehän onkin. Okei. Hieno homma.
Kaikki ovat itsekkäitä, kaikki tekee itselleen kaikkia juttuja. Oh shit! Attack ja defense down. Okei. Okay. Mitä sinä nyt teet? Onpas taktisia henkilöitä vähän niinku kaikki melkein tää. No ei tommonen. Toi on, jos me onnistuttais tunnaamaan ne, niin olisi ihan hauska. Hauska pieni yksityiskohta. Ja tuosta puolustusta. Ja homma pelittää. Metoru Fajoro. Paralysoitunut Nalle. Täydellistä. En minä paralysoitunut. Minä vaan haluan leikkiä teidän kanssanne. Voitteko te leikkiä kanssanne? Minä tuhoan sinut pimeyden voimilla! En minä halua satuttaa ketään. Minä olen... Mangia. Minä vaan... minä haluan tuhota teidän sydämen. Jopas on melekosta meininki. Jätkä vaan yrittää silleen niinku kaikkea. Sulla on melko pienen Digimonin ääni noin läskeksi Digimonissa. Soit soi, sulla on ihan surkeet Digimonit. Minä en salli Nallen voimaa! Okei. Tuo ei ollut kovin kiltisti tehty. Nyt minä sanon, että... Maailman turhin kaveri. Saat ihan turha kaveri. Susta ei oo mitään hyötyä. Kellekään. Ikin. Missään tilanteessa. Mä oon ihan turhia tyyppejä. Stunnaa se ninja. Sun täytyy stunnata se ninja. Yes! Tai paralysoida. Joo, stunnat ihan se. Kuoleeko Monsaimon? Ei vieläkään. En minä halua satuttaa teitä. Minä vaan aion antaa teille turpaan. Sinä olet villa! Vielä sä nouset. Kyllä sä oot vaan kova. Jaha, söpö hyökkäys. Mitä sä tarkoitat? Motivaatio alas. Kiitos. En mä motii en ois halunnut. Se vei limpulta motivaatio. Miksi se vei limpulta motivaatio? Minä en pidä siitä, että limpulta viedään motivaatio.
Okei. Okay. No ei sillä väliä. Minä tommosia tarvi... Minä en tarvitse tuollaisia tekniikoita. En todellakaan. Laittaa interruptia vaihteeksi tännekin. Ja interruptia lisää. Ja sitten porausta. Tuosta. Aha. Tämä on turha taistelu, no et yritä noin viholliset yhtään meitä. Te kuolette. Ja saatte syyttää sitä itseänne. Mitä sä teet metallivoimilla? Masinavoimilla, häh? Mitä sä teet niillä? Et mitä? Ja ne pikkuhiljaa kaatuu kaikki, yksi toisensa jälkeen. Palapeli murenee. No joo, interruptio. Interruptio tuosta. No ja tuosta vähän... Iron Durillo Spin. Kohta Monza ja Ninja pois. Ne on kohta pois. Siinä on Raremo nyt. Saat kuulla pikkuhiljaa kuolla. Etkö sinä ymmärrä, että sinun täytyy kuolla? Ei se kuole. Se ei vaan kuole. Turhaa! Niin turhaa tuo sun juttus. Niin turhaa. Niin turhaa. Mitä se sanoo? Vibraattori. Hyvä Drimokemon. Minulla on nimikki ja se on... Mä oon Chimpukka. Yksi on pois pelistä. Yksi! Anteeksi, jos sä käyt. Sepö hyökkäys. Miksi sä yrität viedä koko ajan vain limpulta motivaatio tähän? Mitäs täällä nyt on? Samat tekniikat on pois suljettuina. Hyperkanuuna hoitaa tämä. Nyt tämä pitäis olla tässä. Tää on varmasti tässä, eikö ookki? Tää on tässä. Katso, katso, katso. Se on siinä. Joo, se oli siinä. Me voitimme tämän taistelun. Se ei kyllä ollut mikään oikein boss battle, mutta voitettiin. Yeah, that's right, bitches. That's right, bitches. Choi Choi! Choi Choi! Oletko sinä ok? Herää! Herää! Mitä, Rimpula? Mitä sinä täällä teet? Mitä minä täällä teen? Minä jahtasin vihollistekimelle. Oletko sä kunnossa? Saa varmasti kävelyä vihollisen ansa. Laki Luis käski minua, pyysi minua noin tulemaan teidän perään. Onks Bertran suunkaan? Missä se on, hä? Bertran, hän meni vielä syvemmälle. Vihollistekimelle perään. Juuri niin, hän meni jahtaamaan Blue Lightsen digimelle. Ihan yksinään. Okei. Okay. Okei, selvä homma. Eipä siinä lähetäs. Okei, minä menen etsimään häntä. Sinä menet kaupunkiin, ymmärrätkös? Kiitos, Rimbulla. Mun teki Batman jo melkein ihan poissa energiasta ja ammuksesta. Please, etsy Bertran. Ei hätää, prinsessa. Minä pelastan... neidon hädästä.
Mitä tuolta arkusta löytyy? Mitä sieltä löytyy? Se selviää tässä jaksossa. Auki vaan. Hurricane! Stay in the back. There's the hurricane coming through. Zetabob, Nature Dam Alfu. Ne on joku ihan turhapäiväinen tavara. Ihan sama. Whatever. Whatever then. Whatever. I don't care. I don't care at all. Let's go here. And let's destroy every single Digimon. What the fuck is this? Umpikuja. Miksi se oli umpikuja? En tiedä. Minä en tiedä, Sakle. Okei. Rauhoitu, pikkupet. Voi jumalista. Mihin meidän pitää oikein mennä? Kutittaa kaulasta. Miksi kutittaa kaulasta? Oi! Lapio meni rikki. Lapio. Minun lapioni. Lapio! Kuka uskaltaa tuhota minun lapioni? Kukaan ei tuhoa minun lapiota. Perhana! Se on rikki. Ei me tarvita lapiota, eihän. Ei. Mitä me teemme lapiolla? Ei yhtään mitään. Lapio on turha keksintö. No eikä. Sitä tulet liian tuttu minulle. Perhana. Perhana. Perhanan lapiot. Kuka keksi lapia? Kuka keksi lapia? Vihollis digipetle näkyvissä. Lähdetään taistoon. Kyllä. Oletteko valmiita? Oletteko valmiita elämänne koitokseen? Minä en, mutta tehdään se. Tämä on Bertrandin digipetle. Bertrand, oletko sinä kunnossa? Pimeä. Onko se kunnossa, Bertrand? Come on. Aaveita pimeissä paikoissa. Minua pelottaa. Katso, joku on ulkona. Minua pelottaa. Jos mä pysyn täällä, ne nappaa mut. Minä en halua, että minut nappaa tää. Niitä on pimeät, se ei nähnyt. Jaa, okei, selvä homma. Perhana! Saakeli, jumalistus on varastanut kuningatar limpun. Meidän täytyy ehdottomasti tuhota nuo surkimukset. Vaikka se olisi viimeinen tekomme. Digitamama on varmasti hyvin, hyvin rasittava. Se tekee varmasti jotain hauskaa. No mikä ette? Voimaa! Suurenmoista. Come on! Näytä mihin pystyt. Ystävällistä tulta. Miksi? Ei, et voi pärjätä. Digitamama on ihan kiva digin. Mega Heal, ei. Ei näin. Oh shit. He ei oo enää yhtä hauska. Eihän tää meillä onneksi
No okei, okay. Ekana voitais niinku yrittää Digitamamon stunnata, tietysti. Voice can't recover hope. Joo, se me tehdään. Paitsi mä en tiedä, meinaaks toi sitä, että se parantaja ei voi enää nostaa toisen enkkaa, vai että... Niin, että tota, niin, en tii. Vai että kakkaakin ammut vielä. Höh, tuo oikea sotta pittyy deraamo, meillä oli kyllä paljon siistimpi. Meillä oli oikeesti kuningatarlimppu. Kuningatarlimppu oli meillä. Nythän on kanalin. Olette kummallisia autuksia, täytyy sanoa. Noi, nyt kaikilla on puolustukset, nyt me voidaan taistella täysin taas. Kaikki vaan hyökkää. Katsotaan. Joo. Hyvä lippu. Stunnaa se. Sun täytyy stunnata se. Perra. Se ei onnistunut. Se pitää tuosta kovasti huolta. Ja toinen yrittää tappaa sitä. Mä en oikein ymmärrä mikä logiikka. Bertrand, sun digimonit on todella surkeita. Eiköhän nää tarkoituksella tehty todella surkeiksi, koska oikeesti se bossi on vielä edessäpäin, niin ei oo kovin hyvä, jos me saadaan turpaa tässä matkan varrella. Hän huolettaa, mikä se bossi mahtaa olla miehiä tai naisia, en mä tiedä. Kenen se nyt teet on? Et pystynyt, hähää! Meidän tekniikan... Megadromonin tekniikan ansiosta se ei onnistunut siinä tällä kertaa. Noin se siis toimii, okei. Selvä homma. Selvä homma. Noin, se on pois pelistä. Sitten meidän täytyy vielä tämä Digitamamonkin. No, Deramon kuolee pian, mutta Digitamamon täytyy jotenkin hoidella. Se on varmaan aika kestävä. Ja se varmasti parantaa itseään. Okei, mä oletan, että se nyt parantaa itsensä. Ei haittaa. Ei haittaa, kyllä me se silti hakataan. Haa! Ei, se yritti. Deramonin taas. Pöhkö, mikä pöhkö?
Porrataan munankuori rikki. Jaha. Eiköhän se oo siinä. Kyllä se on pakko olla siinä. Noniin, tuosta et selvi. Joo, me voitimme helpon taistelun. Todellinen koitos on nyt sitten edessä, eiks näin? Eiks se näin oo? Herätys, Bertran, herää! Mitä? Se on minä, Rimpula! Come on, ylös siitä! Bertran, kuka? Missä minä olen? Mitä sinä teet täällä? Minä olin taistelussa vihollis digipetliä vastaan ja sitten minä kuulin outo äänen ja kaikki meni ihan pimeäksi ja... Hyvä! Ehkä sä oot kunnossa sitten. Sä astut suoraan vihollisen ansaan ja menit ihan pöllöksi. Mut kaikki on nyt hyvin. Mitä? Nyt mä ymmärrän. Se oli se outo ääni. Blood Knight the digipetli. Minä menen ja tuhoan sen. Odota, Ällio. Voi perhana, mulla loppu EP. Voi luoja. Pöllöpä. Okei, onks täällä meidän loppuposse? Loppuposse? Ei se oo mikään loppuposse, mutta posse kuitenkin. Tuolla on oikea tie. Mitä täällä on? Umpikuja, okei. Mennään sitten tuonne. Toivottaa minulle onnea, tai meidän tiimin kaikille. Kakkahous. Sinä typerä Gard-kesyttä ja kakka. Astuit suoraan meidän ansaamme. Minun digipetlessäni on sädegeneraatio devisilaite juttu, joka aiheuttaa hulluutta. No, nyt sinulla pitäisi olla jo niin paha päänsärky, että sinä kohtamme tajuttomaksi. Tää laittaa sut ihan sekaisin tää laite. Ei auta yrittää vastustaa. Mitä sä oikein selität? Ei mulla mitään päänsärkyä. Mitä? Ihanko tosi? Eikö yhtään pyöritä? Ei, kaikki on hyvin. Mitä tapahtuu? Se toimi kaikkiin muihin. Odota se hetkinen. Anna kun mä kysyn jotain. Etkä siihen vaan ottanut jotain sellaista tästä domeinista, jotain Blood Knightsien ihme jutskaa. Jotain, jossa on Blood Knightsien merkkausjuttu, eikö siis niinkö, niin? Puhutko sä tästä oudosta laitteesta, jonka mä saan lakiluuvekselta? Tämä laite. Se on se! Se on beam-neutraaliaisi juttu, jonka minä menetin. Sinä senkin pikku älyä käy bioappina. Siinä tapauksessa minä tuhoan sinut itse! Bring it on! Let's fight. Katsotaan bas. Okei, selvä homma. Taistellaan sitten. Puolustusta ensin. Come on. Let's go. Let's fly! Let's ride! Okei, rauhoitut. Rauhaamaan. Täytyy pitää pää kylmänä. Jos me emme pidä päätä kylmänä, niin me saatamme hävitä tämän ja sitten kaikki on turhaa. Ymmärrätkö? Eikö sinä ymmärrä tätä asiaa? Hyvä. Hyvä homma. Minä käyn nyt. Au! Oi! Oi, se sattu! Petraksen grenelli. Älä hyökkää Megadramonin kimppuun. Hänellä ei ole vielä puolustusta.
Mulla on Mamemonista. Metal Mamemon on tosi kiva, mutta mulla on Mamemonista hirvittäviä kokemuksia tossa. Digimon World 2003. Ja ystävälläni Tsympukalla taas laitaa olla hirvittäviä kokemuksia Digimon World 1. Mamemonista. Se on medekoneen kaveri toi Mamemon. Yhdessä pelissä siihen ei saa damakea yhtä, toisessa pelissä sen kippu ei voi edes käydä. Eikö se ole aika hauska homma? Mamemo on melkoinen kaveri. Metal Mamemo on kyllä tosi kiva. Tosi kiva kaveri. Puolustus vielä tuosta. Noin! Ei ollut mitään efektiä. Hyvä homma. Hyvä homma. Me emme tätä taistelua häviä. Me emme koskaan häviä taistelua. Ei ikinä olla hävitty taistelua. Hyvä on tuosta noin. Hoidellaan Guardumonen kana pois. Paralysoitu. Tuholla vaan. Hirviällä voimalla päälle, niin kyllä se siitä. Mitä sinä sinä hymyilet? Älä hymyile. Smiley bump! Se sanoi minulle, että menee kippoon! Minä emme kippoon. Mä en tullut tänne syötäväksi. Lakkaa haastamasta riitaa. Me emme tule tänne syötäväksi. MP:tä tosta. Ne ei lopu kesken. Whoop, whoop, whoop. Paralysoitunut, hei! Mitä? Tämä muuttaakin tilanteen täysin. Te olette kontteerattä. Okei, toi ei oo hyvä homma. Tässähän täytyy melkein taktikoida. Metal Mamemon, jos se käyttää counter-attackia, niin se hyökkää kaikkien kimppuun, mutta jos se ei tee counter-attackia, niin se hyökkää vain yhden kimppuun. Selvä homma sitten. Noin, se on pois pelistä. Nyt nämä counter-attackin Mamemonit vielä.
No, minulla on ratkaisu kaikkeen. Meidän ei tarvitse hyökätä ensin. Interruptio. Interruptio. Tällä tehdään nää. Joo. Mitenkäs tämä nyt meneekään? Mutta onko sillä kontteretta keksitty? Jeps, ei muutu. Noniin. Ratkaisu. Interrupti pärjää kontterattakin. Sori vaan nyt, herra Blood Knight. Tästä nyt ei ollut oikein hirveesti vastusta sille. Pääsin tämän sinun suunnitelmasi läpi liiankin helposti. Mitä tahansa voi vielä sattua. Ei saa olla liian itsevarma. Itsevarmuus voi koitua kohtaloksi. Kyllä, jokaisella meistä on oma kohtalonsa. Heija! Mennään kyllä, no joo. Ei hirveesti meen olla enkkaakaan, kun me hakataan niitä, mutta ei voi mettää. No Malemon ei ole niin vaarallinen ehkä, jos sen antaakin tehdä kontteraa. Kyllä. Pium! Okei, uusi suunnitelma. Tällä me edelleenkin interruptataan. Joo! Otetaan pientä riskiä. Katsotaan, mitenkä toi Mamemon nyt pärjääkö se. Annetaan sen tehdä counter attack. No se on kyllä paralysoitukin vielä. Kaiken lisäksi. Missas? Näin me saadaan vähän nopeammin hakattua ne. Hyökätään kaikilla. Kaikilla päälle vaan. Minä en halua mennä kippoon. Minä en tahdo. Ei. Ei me. Älä pierä. Sinne meni. Eikä mennyt. Hahahaha.
tupla hyperkanuna hyökkäys Mamemonin kimppuun ja se on pois pelistä. Sano minun sanoneen. Jaa, yksikin riitti, okei. No voi hitsi. Sitten tuo sankari vielä. Tehdään siihen tupla hyperkanuna hyökkäys. Enää ei tarvitse huolehtia pikku counterattackeista. Ei se voi enää meille mitään. No niin, no se yleensä hyökkää. Haha, missasit. Liian helppo. Tästä tuli helpompi taistelu kuin luulin. Se on hyvä vain. Hyvä vain, koska ei olisi hyvä, jos me jäisimme jumiin, niin. Pian se on vainaa. Ihan pian se on vainaa. Laitetaan limpun erikoiset, minilimput hyökkää. No, minilimput hoiti homman kotiin. Täydellistä. Kaikki sai levelit. Just niinku pitääkin. Minä voitin hänet. Nyt minä olen pelastanut Bertrandin ja Zoizoi. On aika mennä kaupunkiin. Hyvä. Jotenkin ajattelin, että se olisi tullut joku vielä joku käännekohta, kun se noin kertaa sanoo sille, että hei, vielä minä Dark Knight Mon, tulen sinua vastaan, hahaha. Mut ei tullut sitten. Tervetuloa takaisin! Please, ammu itsesi. Joo, okei, okay, moro! Mitä mieltä tästä? Mustaa huumoria, ei saa harrasta sellaista. Tää tallentaa, mutta ensin mä katson, että onko nämä maksimileveleissään kekää. Oi, Megadromo on maksimileveli. Ja, joo. No, varmuuden vuoksi mä ensin tallennan. Ja sen jälkeen käydään tekemässä pikku asioita. Asioita. Pikku asioita. Pikku asioita. Tästä tuli ihan sakeli pitkä jakso. Taas 2 tuntia melkein. Mutta hei, se on osa elämää. Se on joko se on katsottava tai oltava katsomatta. Minä en voi siihen hirveästi vaikuttaa. Joo. Tänne mennään, kyllä. Matkaan lähden teidän tuntemattomien. Kyllä, matkaan mä lähden. Sinne lähden minä kyllä. Terve! Halutaanko te tehdä asioita kanssani? Digivoidutetaan, Chimpukka. Meteormoniksi, okei. Okay. Tehdään se. Yhtä aikaa. Painetaan yhtä aikaa. Eikö mä painoin? Chimpukka kehittyy! Meteormoniksi! Sä oot Gotsumon! Mä oon Meteormon. Hienoa, täydellistä. Meillä on nyt Meteormon. Ihan kiva. Ihan kiva pikku kaveri. Siltä saattaa löytyä vielä parempaa defenssivoimaa, mitä me ollaan hyvin paljon hyödynnetty. Niin sit saattaa olla, että tuolla on joku vielä parempi versio siitä. Hieno homma. Mitäs sitä sitten? Mitäs yhdistetään Janmamon ja Megadramon? Mikäs siitä
saataisko me voimakas Digimon aikaiseksi. Mä haluun tietää ainakin, että mikä niistä muuttus. Kunemoniksi. Ai niin jo, ei. Ei! Enpä tiiä. Ehkä kannattaa mieluummin ultimateit yhdistää aina ultimateihin. Eikö olekin näin? Onko? En tiedä. Sitä minä tiedän. Tietenkin me voitais tehdä tuo, mutta toisaalta... Nää! Pidetään Megadromon vielä toistaiseksi. Yhdistetään Janmamon johonkin champion-tasoiseen Digimoniin. Näin me teemme. Hienoa. Laitapa mennä Digiline vielä sitten. Limppu. Eikö tää... joo. Laitan tämä limppu. No. Hienoa. Laitettiin sama Digiline, mitä meillä oli, kun me aloitimme tämän jakson. Takaisin lähtöpisteessä. Nyt mennään tallentaa. Tämä onpi ilon päivä. Hei, mene nyt sinne oveen, saakeli. Hienoa. Hieno homma. Okei. Kiitos, kun katsoit tämän saakelin pitkän jakson. Olen erityisen otettu ja kiitollinen. Olen myös pahoillani, jos olin vähän väsynyt tässä jaksossa, mutta hei, mua ei kiinnosta. No, miksi mä en sit on pahoillani? Okei. Joo. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Jossa tapahtuu asioita, joista minä en tiedä mistään mitään. Se on hyvästi.